Minun puolesta saa heinätuloa hakemat. Miten niin? No sitten niin, ne on niin vaikea matkan takana. Siellä mitään uusta heinistä saa. Kyllä päivittää kaikki kanturat sillä. Sillä se on selvä. Oi jumalauta, sinäkin soo mies, ton verta voi etes sattoo. Kato nyt, minne sä rukkasis heitit, on mulla tässä muutakin tekemistä kuin kantaa selkä vääränä vesiä, että herrat saa paskas ja rukkas ja uittaa vesiämpärissä. Oi jumalauta. Mitä te oikein nakuvatte täällä? Sinäkin oot ollut koko ajan kuin persiin saamuttu karru siinä. Mitä kiulit ja mitä sä huulet pojalle? Minä teen lopun tästä kaikesta. Äi, nyt lähetään. Projekti! Mennä! Eikä helvettiin kaikki! Reiska! Viititkö sinä tulla käymään vähän täällä? Joo. Mä tuossa räiskähtin pari kertoa ja ajan perheen taas karkuun. Mä en oikein tiedä, minkä takia mä sen tein. Sitä kun on niin hermostunut, ärsyntyy ihan pienimmästäkin syystä. Ja mä en ole saanut untakaan pitkään aikaa. Etkö sinä viittis mennä ja sanoa, että tuli vielä takaisin? Eihän minä liian mitään pahaa tee ja tuolta... Kun ettei ne nyt vaan tekisi sitä virhettä, että ne soittaisi poliisia. Me sanomaan, että tulevat takaisin. No voihan mä mennä. Viititkö sinä käydä sille? No, jos minä nyt käisin sitten. Joo. Sano, että tulevat takaisin, että minä... Tämä on rauhoittunut jo. Joo. Joo. Älkää sitten vaan soittako poliisia, se suuttuu mulle jälkeenpäin. Kyllä se sitten rauhoittuu. Poliisilaitos. Nimismies on käräjä paikalla. Ilmoita sinne. Edellä olevan johdosta vaadin hänelle rangaistusta yksinteon tehdystä moottoriajoneuvon luvattomasta käyttöönotosta ja... Anteeksi, herra puheenjohtaja. Nyt on käynyt niin, että se mies on ruvennut ammuskelemaan siellä kotona ja oikein ajanut väkensä ulos, että tarvitsisi saada nyt miehiä kiireesti. Ai niin. Ottakaa mukaan ne kaikki irrotettavissa olevat miehet ja paras mahdollinen asiasto. Selvä. Jättäkää yksin mies. Selvä. Niin, anteeksi, herra puheenjohtaja.
Minä soitin jo poliisille. Tämän vuoksi kihlakunnan oikeus harkitsee oikeaksi, hyläten syytteen enemmälti toteen näyttämättä, rikoslain 21. luvun toisen pykälän ensimmäisen momentin nojalla tuomita syytetyn 4 tahallisesta taposta kustakin elinkaudeksi kuritushuoneeseen, eli rangaistukset yhdistettynä kuritushuoneeseen elinajaksi. Pyyntö mielentilatutkimuksesta on hylätty aiheettomana.